Crank Brothersin polkimet. Todella loistavat polkimet silloin kun ne toimii. Ei aina aivan luotettavimpia. Ja näin siinä sitten käy. Tässä kolmosmallissa on täällä päässä neulolaakeri, tällä toisessa päässä semmonen aivan pieni tavallinen kuulalaakeri. Se kuulalaakerin sisäkehä on tossa vielä paikoillaan, mutta kuulat on poistunut paikalta ja sitä kautta koko akseli on tullut pois tuolta polkimen sisältä. Tähän saa korjaussarjaa, joten katsotaan miten käy. Nyt alkuun tarvitaan 8 mm hylsy ja 8 mm kuusiokolo. Ja ruuvataan mutteri irti. Ja nyt siitä saadaan tää laakerin sisäkehä pois. Se menee metallin keräykseen. Akselissa on tässä jonkun verran jälkiä, koska mä ajoin tällä polkimella kotiin ilman tota laakeria. Tässä on toi itse neulalaakerin alue. Se on vähän kärsinyt, mutta vielä ihan kelpokunnossa. Ja sitten se pikkukuulalaakeri täällä ulkopäässä, niin sen paikka on ihan ok. Huulitiiviste siinä kammen juuressa polkimen sisälaidassa. Näyttää ihan okolta. Pääsee jatkoon. Seuraavaksi aletaan purkaa tätä polkimen runkoa. Talttapäällä aukeaa. Ne on sen verran kireellä, että nyt tarvitaan jotain muita keinoja. Ruuvipenkki ja pienen räikkää talttapääterä. Noin, lähti aukeamaan. Sitten katsotaan mitä täältä löytyy. Likaa. Lisää likaa. Vai onko nämä nyt sitten laakerin palasia? Ja sitten tuolla toi kuulalaakerista, mitä siitä nyt on jäljellä. Se täytyisi saada nyt pois. Sitten tuli suojakuori. Lisää laakeriosia ja sitten laakerin kuulia. Ilmeisesti tuolla on vieläkin se ulkokehä paikoillaan. Keinot on joskus erikoiset. 12 mm proppu, paksu pultti. Tuo ruuvi on liian paksu. Kokeillaan jos tää toimisi. 5 mm. Ei toimi. Tietysti voisi tuurilla kokeilla, että josko se laakeri sieltä tulisi suosiolla pois. Ja tuli. Tuossa on laakeri ulkokehä. Sitten putsataan tämä pää. Vaurioituneiden laakereiden puissaanti on jonkinasteinen ongelma. Kokeillaan. Lähteekö tuo neulalaakeri sieltä vapaaehtoisesti? Vanhaa laakeriahan ei tarvi säästää. Sitä ei aiota uudelleen käyttää. Ihan vielä ei saa pihdeillä. Täällä on hylsy, jonka sisälle toi laakeri menee. Toi polkimen runko ei mene. Nyt tulee laakeri ulos. Noin. Nyt on saatu täältä
laakerin sisäreunasta neulalaakeri pois, tiiviste pois, rasvat pois. Kaikki on kunnossa siinä päässä. Nyt siellä on ihan ehjän näköinen laakeripesä. Ja täällä kans. Sitten etsitään korjaussarjasta sopivat osat. Neulalaakeri ja toi pikkunen laakeri. Huulitiiviste ja päätykorkki saa kelvata vielä. 10 milli hylsy tässä sarjassa sattuu olemaan just sopivan kokoinen laakerin prässäämiseen. Menee ihan käsivoimin sisään loppuun asti. Toiseen päähän tää pikkulaakeri. Se menee tuolla akselilla tosta sovitelle. Se tulee näköjään pois. Se ei ole ollenkaan kireä silloin, kun kaikki on kunnossa. Sitten huulitiiviste. Tällä ei liikaa poispäin painavassa muodossa. Ja kunnolla rasvaa kehi. Tulee sitten pois, joka ei mahdu siellä polkimessa olemaan. Tää ylimääräistä rasvat pois. Mutteri on tommonen nylok. Ja sitten vielä päätykorkki kiinni. Päätykorkissa on pruuvilukitetta, niin sitä ei tarvitse äärimmäisen kireelle laittaa. Hyvin pyörii. Crank Brothersin polkimien asentajille tässä vasemmanpuoleisessa polkimessa on tuossa laipassa tommonen ura. Rattaanpuoleisella polkimella ei sitä uraa ole. Siitä on helppo tunnistaa kumpi on kumpi. Polkimia ei tarvitse mitenkään kiristää. Riittää ihan tommonen sormien tiukkuus. Ne kyllä kiristyy siinä sitten ajon aikana. Homma tehty. Ajoneessa polkimessa uudet laakerit ja pyörä suurin piirtein valmis ajoon. Varapolkimet on hyvä olla olemassa. Smarti 1 oli joskus tarjouksessa suurin piirtein klossien hinnalla. Kyllä niillä aina muutaman lenkin ajaa sillä aikaa, kun odottelee aikaa korjata noita normipolkimia.